Oi, mitä vittua? No kiva alku. Aha, vittu. Pustiks me kaikki heti alkuun? No paitsi Keko. Keko kusi jo ennen kuin se kusi. Mitä tässä tapahtui? Muuttuksessa mikään? No hold. No kun niin äsken oli ne perseet. Oli vasta mun eka Tetris. Oi vittu! Se on kyllä nyt aika relentless. Aika armoton. Voi vittu! Hei! Laittakaa, tarvii pitkää! Vielä yksi rivi! Nopee! No niin, nyt se tuli. Miks me saatiin naakosta kusee? Toi ei varmaan saa mitään defenssiä toi. Ei mitään, joo. Se ei saanut ripeä. Eiks toi noin vitu hidas? Onks toi joku veri-easy? Ei! Tää Capricorni oo. Eri difficultia. Eikä nerfas tätä. Kaikki valitti liikaa. Ne alkoi katsoa, että me ollaan liian huono, että se oli siltä ok, antaa noille vähän tasotusta. Ei. Ja ainakaan silleen. Petto Miino. Vittu tää menee. Aha, se teki mulle ihan vitusti rivejä. Perset tulossa! Mitä sä teet? Mitä sä teet? Vähän viitun syvä reikä. Sä näyttää. Nyt ei vitu saatu 16 riviä.
Oho, mä otan vähän väärää paikkaa. Loppuu ihan just. Oh, mulla olisi ollut pitkä tänne. Vittu. Aa, shit. Tää oli vähän nolo. Tää tappaa se kolmellaan, kun... Kiva, et mulle jäi tähän keskelle tää. Oo, 5 pillu. Tässä pelissä. Voi vittu perse! Ei se tekee mitään. Mä en tiedä, mitä sun tapahtuu. Oi! Mä kusin. Oh no. Aika pahasti vielä. Tällä ei nimittäin tarvetta mulle. Se on 3 Tetristä. Mutkee. Laita johonkin! Ei vittu meidän palikat. Ei! Toi ei puhu sun puolelle. Silti. Joo, meillä on vähän huono alku tää akvaariukseen. Ruusu tarvitaan ihan pitkään, et se pystyy edes paikkaamaan. Oh, se etkin kohan vitus enemmän Tetriksi, minä mä en tiedä, miksi sä häviä pelin. Sguetse. Mitäs tuli? Enää vaan nextyy. Squids. I am fucking fucked. Mulla menee ihan ok. Mitenkään silleen niinku... Pitkään. Mä saan tämmösiä paskapilluja. Juu. Mä en tiedä mikä toi on. Edes tässä pelissä. Siinä niinku väärinpäin olevia palaa. Okei. Hyvä tietää. Ruusu ainakin tarvii tätä selkeästi. No nii.
Laitta, mitä tää tapahtuu? Ruusu! Se oli ihan pitsi vieressä kolo. Jep! Mä en tiedä yhtään. Just sopiva kolo. Teillä on kaikilta taikapillut, te voitte vaan laittaa ne. Nopee, yksi rivi! Aika se oli mun mokemaali väärässä mielestä. Fuck. Ja sille ihan hyvä, ei tarvitse kestää sitä Leoa ihan heti. Joko sä oot taas ongelmissa? Joo. Oi vittu, niin mäkin. Mä laitoin väärää paikkaa. Paloja vittu. No, nyt takalakko. Ei, 13. Tuntuu, että se meni hyvin, mutta se ei mennytkään lähtöisesti niin hyvin. Joo, näyttää vähän heikalt sen. Vittuu! Mulla kuoli. Tuli niin vitus paskoja paloi putkeen. Joo. Tästä haisteeks kun se aina vittu perseeseen. Ja kuin lähellä toi lakko? No ei ihan kauhea. Voi vittu.
No aika kyllä aika nopea tuli. En tiedä, saako se Tetrixiä vai mitä tästä tapahtuu? Nais nice, ruusu. Laita se maaginen pala sinne kuiluun! Mä saatiin tapettua tää. Mulla on aika huonosti tää. Mulla on tommonen random leijuva yks sininen pala ruusu, kiitos. Eikä oo. On. Eihän oo, kun mä laitan sisään sen painajutun. No, katsotaan. Mun mielestä mulla oli. Oh, no siinä on random keltainen pala. No se on sun ihan oma. Vittu, mä en ehtinyt kattoo. Olen elossa. Mä en ihan kovin kauaa toi. Oletteks mulla ollukkaan tossa kohtaa? Tää pitää vissiin tappaa silleen niinku aika nopea, koska muuten toi rupee laittaa niitä kombojuttuja. Varmaan kuollaan. Pirlu. Mitä järkeä tässä edes paljon? Kakstois. Vittu. Tää heti paskanut meidän perseeseen. Mä paskoin ihan omaa perseeseen näkeen. Okay. Kakapyly. Vittu tää kestää kauan. No voi vittu, onko se ihan vitu perseellä. No
Ai, ne perset. Että kunhan se ei laita high stakes siitä onkaan. Tarvitsi pitkää. Ei sit. Tarvitsi taas pitkää. Ai vittu. No, tää taisi olla tässä. Muna pillu, vittu. Näitä oli voittu. Melkein. Tää saatte vaan pari riviä. Tää saatte jollako. Niinku tyyli yksi rivi. Aha. Ai vittu. Vittu se tappus. Joo. Jos kannattais laittaa sinne perseeseen vaan nyt. No mä en nähny missä se oli. Ennen kuin sit se tappoi mut. Jaa vittu ku se. Tää vähän vaikea toi tilanne. Ei vittu mä kusin heti tää niin matala. Saanko mä tässä mitään vittua aikaa? En. Oho, mä kusin. Mitä vittua? Joo, ja tuokin maagi taikapala. Se ei tullut yhtäkään riviä. Ja mun pillu on vieläkin perseesti. Mutta vähän parempi. Mutta tuo vittu maailman isoin aukko. Tää high stakes kusee ihan vitus liikaa. Jep. Joo, sit kun sit tulee kaks tommos pilaria, se on vielä ihan ok, kunhan ei tuu sille vähän vierekkäin. Silleen se kompottaa niin, näin niinku high stakes, sit joku high heal tai high se stakes tai vittu kuse. No hold. Ja sit vittu avaa vittu perseestä. Aha, just high stakes high field. Vittu nice. Mä en oo oikeesti nähnyt 10 sekuntia mitä alkoi sit vaan tapa. Aha, no hold. Ja sit kusi perse vittu. Haisteeks kun mä oon sokeena. Vitu reilu. Jälki tää no hold on kestänyt 15 vuotta. Tosi paska paloimmilla ei tee mitään. Ei. Sä oot laittaa se J-pala sinne sisään. Eikä se tetramiin on helpompi kuin tää. Vai se Cosmic Horror? Tota Hidefield. Jep. Shiiiit. Toi Hidefield high stakes on liian paskanen kombo. Jep. No ko, mennään sit sitä.